Morjesta, morjesta. Tässä on taas Korreli. Ja noin. Mennäänpä sitten videon suoraan. Eli videon aiheena tällä kertaa tosiaankin Nuno OP PvP Bloodrootissa, eli Bloodroot Ravelissa. Tämä on siis Safiria serveri, olen sinne tullut tekemään sitten videon tästä PvP-matsista ja tappelusta. Ja lähinnä tässä katsotaan, että millaista se on, kun minä nyt en kauheasti tätä PvP:tä olen harrastanut ainakaan nun OP-muodossa, mutta sitten taas OP-muodossa olen. Ja minä kun tykkään käyttää aika paljon klasseja, mitkä eivät sovi tähän Bloodroot Braveliin. Minä en tosiaankaan sitten tiedä, että onko tällä hetkellä Bloodroot Bravelissa yhtään pelaajaa, mutta aion käyttää Dragon Lord-klassia siellä kuitenkin. Ja nyt minun pitää hankkia itselleni ase. Mieluiten full luck. Minä nyt vaan muistan mikä aini minulla tämä setti siellä päällä, vaikka se nyt niin merkitys tuolla armorilla ole, mutta laitan nyt sen, koska se kuuluu tähän tyyliin. Eli joo, tosiaankin. Eli tosiaankin tällä Dragonlord Classilla menee, statsit ovat tämän näköiset. Attack Power 566, Spell Power 100, niinhän se kuuluukin, koska mulla on siis tosiaankin Lucky Enhancementsit, toisaalta voisi olla Lucky Enhancementsit plus sitten Fighter Enhancementsit, mutta käytän nyt pelkkää Luckya tällä kertaa, koska minulla on Luckylle nämä statsit. Tai tämän taistelutyylin Luckyn mukaan valinnut. Tai no minä en kyllä sitä ohjetta muista, miten se meni, mutta se näiden skillien käyttöohje, mutta tästä kun lukee, niin tietää mitä tekee, eli aloittaa vaikka tällä, koska tää on melko ranget damage. Tai ei sitten kauhean ranget taida olla, mutta fyysisiä kaikki nämä kuitenkin. Ja kuitenkin kun tuonne kritikaali on 34, niin ja hit chance on 100%, niin se on aika iso. Ja evasionkin on ihan mukava. Heisti taas on vähän tämmönen. Nämä on aika isoja kaikki tällä kritikaa varsinkin. Ja tosiaankin, mennäänpä sitten sinne Bloodroot Braveliin. Okei. Eli Bloodroot Braveli on... Anteeksi, tuonne alakulmaan tuli tollanen äsken, mutta ei anneta se häiritä. Join Bloodroot Bravel. Okei. Elikkäs... Mennäänkäs kattoo millaista. No täällä nyt on taistelu käynnissä tällä hetkellä. Katsotaan millaista klassia täällä on. Tosiaankin täällä on aika lailla tämmöstä non-OP-klassia. Peli on muuten päättymässä kohta, että mun on järkeä mennä tuonne edes enää. Olen voittaja tiimissä, yllätys. Mikä näistä teillä on OP-klassia oikeastaan? No okei, ainoastaan Chunin on semmonen, mitä ei hyväksytä oikeastaan tänne. Siinä on syynsä tietysti, että minä en ainakaan hyväksy sitä. Eikä myöskään Evolved Dark Casteria hyväksytä todellakaan. Tää tappelu päättyi. Siellä kyllä varmaan jotkut jatkaa tappelua vieläkin, mutta minä otan riskin sen ja menen käymään tuolla julkarissa. Joo. Sitten katsotaan, jos alkaa nyt uusi. Täällä on kakkonen. En tiedä, tulee kukaan muu kakkoseen. Yksin näytän olevan täällä. Ei hyvältä vaikuta. Täällä kuulemma piti olla pelaajaa aika paljon non-OP-klassitappeluita. Eipä nyt täällä nyt kauheasti näitä oleva. Nyt mä oon ykkösessä. En täällä ketään ole. No niin, tuli ihan ensimmäinen. Voi ainakin yrittää jotain. Tosiaankin mä tappelen täällä aina sillä, että mä tapaan noin kaikki restoreerit. Ainakin ensimmäisenä yritän tappaa ja sitten mahdollisesti nämä Team Bravelerit. Mutta kun niitä on aika vaikea tappaa yksin noita Team Bravelereita. Mä en välitä oikeasti tästä PvP:stä hittoakaan täällä paikassa. Mä haluan vaan tappaa noin
No, mä kuolen. Tehän sama. Miten vit... Ja mitenköhän toi mahtaa täällä olla? Kysynpähän vaan. Tapaan nyt yks edes. Jes. Perhana. Kävi tälleen, koska... Mä olisin pitänyt tappaa noin viholliset tietysti ensimmäisenä, mutta ongelma nyt on se, että mä todennäköisesti olisin saattanut kuolla, tai olisin varmaan kuollutkin niitä vastaan, koska jos mä jää jonkun yhden punaisen vihollisen kanssa tappelemaan, niin sieltä tulee toinen punainen vihollinen, ja no niin, täällä otetaankin jo tota, koitais nyt kuolla. Mua ärsyttää just nää tälleen, kun menee mukaan ohi. Ja sit se käyttää jotain Evolved Darkcasteria. Ei, siis hyi vit. Ja se, että tämmöstä. Tän takia just minkä takia järki menee on noin nopee. Koska täällä on nyt joku Alpha Doom Omegakin ja mä veikkaan, että se on vihollisilla. No ei ollut sentään meidän puolella. Mut toi Evolved Darkcaster, ei jumala. Koska toi on niin OP, ei tommosta niinku jaksa oikeesti käsittää, että minkä takia mun pitäisi vetää täällä jollain non OP-klassilla. Mä tosiaan kyllä sanon, että tuun katsomaan non OP-klassia. Klassmatsia, että mä en oikeastaan luvannut mitään, että mä niinku käytän tätä koko ajan tätä Dragon Lord -klassia. Mulla menee niinku into käyttää tätä tässä, jos mä saan koko ajan turpaan joltain tommoselta OP-tyypiltä. Nyt kun se vielä vetää tuolla, nyt pääsi spämmiin tätä sillä lailla. No nyt se lähti tietysti karkuun, kun hän pelkää, että hän saa turpaansa. Ja se kuolikin jo. Ei kuollutkaan, ei kuoli vaan. Ja sit kyllä mä en nyt pärjäisi, jos mä haluaisin, mutta mä tarvitsen toisen klassien mä nyt. Hän vetäisin tuolla... Chrono Commanderilla, niin... Mä en vaan viittis vaihtaa tiimiä, lähteä pois täältä, kun... joo, kiitos, moi, moro, juu. Että tosiaankin, tämä videohan ei ole siis suunniteltu tällä alusta loppu eikä voi olla suunniteltu, koska en mä tiedä, miten edes tappelusta tulee tapahtumaan. Ja, mä tosiaankin... Tappelen nyt näitä vastaan tässä niin kauan kuin mä jaksan. Että musta on niinku ihan turhaa. No okei, noilla nyt, vaikka noilla... Sanoin nyt vielä. Ja sit silloin vielä 3000 amulettikin. Ei jumalauta, mitään sakkia. Joo, morjes, mä en jaksa enää yhtään enempää tätä. Mä menen vaihtaan klassin ja otan sen riskin, että se tyyppi lähtee sieltä tai ei lähde. Tai anteeksi, mä joudun tuohon toiseen tiimiin. Mä otan sen riskin, mutta... Tiimin vaihdan nyt kuitenkin tässä. Tai en tiimiä. Mä tätä tiimiä yritän vaihtaa. Mä haluan, että mä joudun tuohon vastustajan tiimiin, mutta kun... En välttämättä pääse siihen. Mä tykkään aika paljon tästä tankittamisesta. Se on mun suosikki homma. Niin toi tankittuminen... Mä pääsin onneksi tänne tiimiin. Sinne mä halusinkin. Siis tälleen niinku... Ihan. Niinku, siis läpäällä. Menin nyt tänne. Mulla on nyt väärä amuletti. Mut ei sillä ole merkitystä. Mun puolesta ei saa kaita niin paljon mua kuin haluaa. Onks toi kuollu vai F2 toi? Siinäpä hakkaa. Mä ainakin russaan läpi. Näin. Eipä se mitään näytä tekevän mulle. Tiesi varmaan, ettei voita. Siinä vaan. Siinähän sitten... Siinäpä sitten hakkaat. Mä saan turpaani tuolta varmaan aika helposti.
Siinäpä hakkaat sitten. Ei jumala. Siinä oli kaksi tyyppiä mun kimpussani. Olisi ollut vielä tuo 5000 amuletti, niin mä olisin saanut nauraa. Harmi vaan, että mulla ei taida manaa riittää. Katsotaan miten käy tässä nyt, kun mulla varmaan mana loppuu kesken, mutta... Tuli mukavat HP:t mulle taas. Tämmästä tää on tämmästä tää. Tän klassin kanssa sitten, kun saa vetää Bloodrootissa, niin... Mä tiedän, tää on OP tää klassi, koska tää on peliin, niin voisi sanoa, paras tankkiklassi. Mulla on nytkin jo vaan 1500 amuletti. Että tää on OP. Varsinkin tämmöisessä yksin vedät. Tietysti siinä vihollistenkin damaakin vaikuttaa siihen, mutta... Nää ei tullut, kun tommonen damaakin tuli aika waste. Nyt mä kuolen kyllä. Aika waste oli. Mun loppuu mana, ei helvetti. Oh-oh, nyt mun pitää saada äkkiä. Ei, se on aina tosta sekunnista kiinni. Nyt se siellä tanssi, teki tosi tanssiliikkeen vielä. Luuli olevansa voittamaton, vaikka todellisuudessahan jos tämä neljä skilli toimisi ihan hyvin, niin se olisi saanut, mä olisin vetänyt se yhdellä iskulla kuoliaksi, mutta kun mä viitti käyttää sitä, kun se on aina riski. Vielä mä otan tuon healthina, kun isona damakina viholliseen. Mut joo. Eiköhän... Katsotaan nyt te. Mä siellä läpällä yrittää hakkaa. Tai en mä tiedä. Nehän siis ihan väärän tyyppi. Ei mulla nyt tän chanssia oikeastaan tässä. No kolme tyyppi. Ei hemmetti, kun mä ehtinyt taska. No. Okei, eiköhän se ole siinä, että tämä video oli kuulkaas nyt tässä ja kiitos kun katsoitte, että tämä oli ihan turhaa, katsokaa nyt oikeasti sitä paikkaa, täällä on jotain, pitäisi olla, no on OP, täällä on Beastmasteri, OP, Evolved Darkcaster, OP, joo moro, Safiria, fuck you, ei täällä jaksa ketään pelata. Okei, viime kerralla mä kävin täällä yhtenä päivänä, niin täällä oli ihan ok porukka, ei ollut OPta yhtään, oli kiva pelata, mutta nyt täällä on jotain OPta, niin ei jaksa. Kyllä mä mieluummin vedän tällä klassilla sitten, koska mä tykkään tankittaa. Mua ei oikeastaan kiinnosta se damage, mitä mä teen pääasiassa, että mä selviän tässä tappelussa. Ja vien kaikkien vihollisten huomioon ja sitten muut kaverit tappaa ne sitten. No okei, kiitos. Video oli tässä. Morjes.